Perukoilta perää Pohjolan. Rauhalta rajan. Varrelta väylän. Hotelli Sortavalla, tämmönen pitkänmallinen huono näyttö. Ja on taas tulossa lämmin päivä. Sitten ajoo paita ja suoja. Vitosta tankkasin 27.92. Mulla on Veli-Matin kanssa tankattu samassa paikkaa, mutta niin on sulla ehkä vähän enemmän tavaraa, mutta ei se voi selittää tätä eroa, että 2.36 ja 38. 34 litraa tankki. Sä otit 92? Ei, tankki 95. Jaa. Ei tossa sanoa, että koska on kalibroit. Mistä sä valkeata löysit? Pyysin. Jaa. Mistä sä sinappia löysit? Täällä valmistetaan sinappia. Missä? Joo. 335 ruplaa tämmönen kananmuna. Kaksi lettua ja munakasta ja makkaraa ja kahvia ja mehua. Köyhät kerri. Siihen jää pikopeikat ja ruplat. Mikä se on se salakuljettajan kaista? Jobbauskaista. Piiriä kaistumissa. No niin, mä ainakin kun Ruotsistollahan kahvia ja voita tuot ylimääräisesti, niin aina vihreätä kaista. No, meillä on kartsatupakkaa joka pyörää ja tankit täynnä ja 10 litraa taisi saada vielä bensaa mulle kuin 5 litraa. Heti rajalla tankattiin, kun tultiin tänne Venäjän puolelle. Lauantai nyt mennään tuohon Suomen puolelle sitten. Ja kotia jatketaan. Tohmajärvihän tämä oli. Tepoililla. Eturengas kyllä alkaa olemaan finaali, mutta se oli semmoinen puolikuntoinen, että niin. Siinä oli varaa rengas ja Veli-Matilla oli mulle vähän huonompi kuin tämä näin, niin kyllä sekin on finaalissa, kun nyt päästään kotiaksi. Ei se vielä pahastikka. Ei siinä paljon ole, mutta kyllä se alkaa olemaan finaali. Joo, reissi meni aika hyvin, että ei ollut ongelmia ja lämmintäkin piisasi riittävästi. Kestääkö kysyä? Kysyn kummiskin. Vastaan itse ensinä. Kaikista parasta oli se majava pengertie. Mitä muuta? No se on mieleen paikka. Kaikki oli parasta, niin jos sanoo yksikö. Jaa. Tuliko liian äkkiä taas vaikka eilen sanoin, niin. Että miettikin. No niin, eiköhän se tullut siinä. Reissu meni hyvin. Iskari tosiaan alkoi vuotahmaan, mutta se olisi alkanut vuotahmaan aivan samaa missä maassa. No, niin. Sehän alkoi jo kotona. Niin. Rengasrikkoja ei tullut ja mitään ongelmaa. Se yksi majapaikka oli vähän semmoinen ryteilikkö, niin siirryttiin 30 kilometriä paremmalle hiekkarannalle. Ja se oli oikein otsiharasa. Onko tästä yksi pettymys vai se oli seurahuoneen ruoka? No joo. Viikon ulkomainen yksi pettymys, niin se on aika hyvin onnistunut. Niin. Minusta oli parasta oli niin se, että se on niin helppo olla mukana, kun oli valmiiksi tehty se suunnitelma ja minkä mukaan mentiin. Joskus poiket tehtiin, sitten varasuunnitelma otettiin käyttöön, mutta muuten oli kaikki niin selvää ja mitä tehdään ja miten mennään. Ja mielenkiintoiset kohteet oli mukavaa ajatella.
ihmeen hyvin porukka sitten kesti meitä näitä. Oli siinä kyllä kestämistä. Ja hammasta purun leukalut ihan rampissa. Niin, kerran vissiin käytettiin sitä varasuunnitelmaa, mutta olisi ollut vielä hätäsuunnitelma sen lisäksi vielä. Että niin. Mutta sitä ei tarvittanut. No niin. Tuli laatakka uitua ja joo. Vesi oli hyvä ja ranta oli oikein siisti. Niitä mihin kehannut kuvata, kun siinä oli Aatamin pukua liikka. Hittelä. No siihen kastelikin pikkuhuusut. Niin. Siihen kävi pesemässä samaan. Kävi joo, sitten loppuviikon meni samoilla kalsamilla. Aamulla, illalla me kävi huusut jalassa. Tämä meni hiekkaa sinne. Joo. Oli pakko aamulla. Se oli ihan viisas teko siinä mielessä, kun nyt oli Mikko ja Leiru ja kahta puolta. Ne olisi ollut tuonne ihan yksinäisen sellaisen. No niin. Siellä on herrat netissä, sometta. Näköisiä matkavinkkejä katoin. Elisan liittymät teille, rajaton limiitti nyt. No, mikä vaikka Juuka? Joo, Juuassa. Juuassa. Tai, no AP-sellä syöttiin tässä näin ja kohta matka jatkuu. Ja Kimmo tankkasi tankin täyttöön, se pääsee Tornion kotiin. No minäkin kyllä pääsen sitten, niin tuota, kun mulla on varaa kanisteri, mutta kyllä minä tankkaan jossain. Tornis. Pia. No katot. Katsotaanpa, onko mittarivirhe. Jaasi vastalotankka. Mulla meni 20,5 litraa. Katsotaan mä ja veli Matin noita eroja. Paljonko sinne meni? 22. Joo, kyllä se oli ryssän tankissa oli kalibrointi päin vittu. Kyllä se oli kuule ryssän mittari huonosti kalibroitu perkele. Tää oli heille hyvin kalibroitu. No, jompikumpi voitti. Siihen hävisit ja mie saatan voittaa. Niin, kyllä. Taivas meinaa aue. Maala. Ei se vissi enää lyö siellä. Kimmo alko salama pongariksi.
Se on saunan päivä, kun ollaan kotona. Ulkosauna lämpiä ja romut on nyt suurin piirtein kasassa ja pyöräkin yhtenä kappaleen. Ei kelvailu Iikorille, saati Aleksille. No niin, se on puoli tuntia sun sauna.